Valve elokuvakoulu on osa Oulun lastenkulttuurikeskusta. Elokuvakoulu on monipuolinen elokuvakasvatuksen osaaja. Järjestämme harrastustoimintaa etenkin lapsille ja nuorille, opettajien täydennyskoulutusta sekä valmistamme erilaisia elokuvakasvatuksen oppimateriaaleja sekä esimerkiksi menetelmäoppaita. Elokuvakoulu on koordinoinut kansallisen koulujen elokuvaviikkohankkeen toimintaa 5 vuoden ajan. Se on ollut hyvä tapa tehdä yhteistyötä eri elokuvakasvatusosaajien kanssa ja jakaa materiaaleja eri puolille Suomea. Tänä vuonna elokuvaviikolle osallistui jo yli 80 000 lasta. Elokuvaviikossa kiteytyy Valveen elokuvakoulun pedagogiikan punainen lanka: tutkitaan, koetaan, tehdään. Elokuvakoulu ajattelee elokuvasta laajasti opetuksen kohteena, opetuksen välineenä. Esimerkiksi etsimme erilaisia tapoja yhdistää liikkuvaa kuvaa kouluympäristöön ja eri oppiaineiden opetukseen. Miten mediakasvatuslinjaukset näkyvät omassa työssä? Uudet mediakasvatuksen linjaukset antavat tukea kehitys- ja suunnittelutyöhön, millaisia tavoitteita ja toimenpiteitä tulisi edesauttaa, jotta suomalaislasten medialukutaitoa pystyttäisiin edistämään. Toisaalta uudet mediakasvatuslinjaukset varmastikin innoittavat yleiseen mediakasvatuskeskusteluun. Toimijakenttä ja toimintaympäristö tulevat tutuiksi. Ja kolmanneksi linjaukset antavat näkökulmia siihen, millaista lasten mediakasvatus ja medialukutaidon edistäminen tulisi olla. No miten medialukutaitoa edistetään? Medialukutaitoa edistetään tekemällä yhteistyötä ja verkostoitumalla. Tästä koulujen elokuvaviikko ja elokuvaviikko.fi-sivusto ovat hyvä esimerkki. Pystymme sen kautta jakamaan materiaaleja ja elokuvia tasa-arvoisesti eri puolille Suomea. Toisaalta resursseja tulisi suunnata varhaiskasvatukseen ja mediakasvatus tulisi aloittaa jo hyvin varhaisessa iässä. Ennen kaikkea tulisi järjestää lapsille mahdollisuuksia tuottaa omia tuotoksia ja olla luovia. Medialukutaitoa ja lukutaitoa ylipäätään oppii parhaiten sitä käyttämään.